Mitä mieltä sä oot tämän päiväisestä käräjäoikeuden istunnosta? Mun mielestä on juuri seljettävä. Ja tuomiot oli? Mun mielestä oli erittäin hyvä tuomio Artolle, että hänelle otetaan ehdotonta vankeusta. Se on ihan tuomiosta. Mitä sä mieltä siitä on? Miten sä sanot aina niin, että Arto on rikollinen? Arto on rikosrekisterissä. No nyt se tulee. Nyt toivon katulle. Niin, toivon katulle. Saatko rangaistuksesta vielä rikosuus? Se vaatii ehdollista Niin, anteeksi. ehdollista vankeutta. No, mutta ei se silti tarvitse tulla sitä. Tuleehan se silti. Hei, tulee. Tuleeko Te olette mahdollisesti sen mitä vaadittiin? asiantuntijoita, me ei olla. Sen takia. Ja tutsu sitten ehdotonta vankeutta. Istuntosalissa 403 asiassa Kovainen Uliin lautakuntaa pyydetään istuntosaliin 403, olkaa hyvä. Miten sä oot tänään noin glamourisesti pukeutunut? Eikö tää ollut niin tärkeä tilanne? Mä muistan, kun sä jossain vaiheessa kirjoitit päivitit, että sä olet mukana Suomen hyvätuloisiin julkisesti. Sä olet Niin, kyllä mä säädetään sua oikeasti. Meidän verorahoilla maksetaan sulla oikein käynnissä. Koita vähän hiiltä, niin yhtään. Ajojahti!